Hei, ihana nähdä teitä. Onpa hauska. Te tulitte varmaan Pukkia tapaamaan. Kyllä Pukki nyt ilahtuu. Pukki! Pukki! Mikä? Katsopas. No. Hei, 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 hei lapset. Onpa hauska nähdä. Tiedättekös, Pukilla on kyllä nyt ollut ihan omituinen vuosi. Normaalistihan Pukki viettää joulua maailman lasten kanssa ja tapailee ystäviä, mutta nyt kun tänä vuonna Pukki on tätä riskiryhmää, niin Pukki on nyt täällä korvatunturella joulumuorin ja lähimpien tonttujen kanssa. Hei! Moi! Tässä on Töppö ja Riepu. Niin. Nämä tontut ovat tehneet suurimman osan lahjoista tänä vuonna. Ai niin, niistä lahjoista. Siis tänne korvatunturillahan on saapunut hirvittävän paljon kirjeitä, missä ollaan huolissaan siitä, että miten ne lahjat saadaan perille, kun Pukki ei pääse tulemaan. No, ei hätää. Ei todellakaan hätää. Nimittäin ne meidän pienimmät tontut, Tossukainen ja ne on jakanut kaikki lahjat tänä jouluna. Ne on ihan tosi pieniä. Ja ne on ihan tosi tosi nopeita. No niin nopeita, että ne voi olla niinku monessa paikassa yhtä aikaa. Tossukainen, se on joku tämän kokoinen. Ja se on niistä isompi. Mutta Käpäläinen, se on ihan pienen pieni. Niin. Tänä vuonna ne ovatkin ne kaikkein pienimmät. Olleet kaikkein tärkeimpiä. Se on totta, nuori. Mutta kukas lapset siellä kotona? Jokos te olette siellä tunteneet sitä joulun taikatunnelmaa? Katsokas, tällä tavalla kun tekee sormen päillä, niin hilmassa tuntuu joulun taika. Vähän niin kuin kutittais. Niin, ja sehän tarkoittaa, että on tonttuja lähistöllä. Näin on! Ja nyt kannattaakin käydä katsomassa, että joko ne meidän pikkutontut on siellä käynyt. Tai vielä parempi, jos ne onkin juuri käymässä. Niitä voi olla vaikea havaita, mutta joskus kun on oikein tarkka silmäinen, niin näkee niistä semmoisen pienen pienen vilahduksen, kun niillä on semmoiset pienen pienet lyhdyt, joista tulee semmoinen pienen pieni valontuike. Niin tai sitten voi laittaa silmät kiinni. Näin. Apata näin. Tai sitten tälleen, että kattoo joka suuntaan vähän niin kuin yhtä aikaa. Tai sitten näin! Toivottavasti näkyy! No näetkö sinä itä? Eikö sieltä joskus myös kuulu jotakin? No kuuluu sellaista pientä joulun kilinää. Joskus se voi kuulua todella matalalta. Niin, tai sitten joskus tosi tosi korkealta, jos menee niin varpaalle kuin vaan pystyy. Siis kuuluuko se täältä meiltä vai sieltä teiltä? Ei. Joka tapauksessa sehän merkitsee sitä, että Käpäläinen ja Tossukainen ovat ihan lähellä. Minustakin tulee isona ihan yhtä pieni kuin niistä. Ja yhtä nopea. No aivan varmasti tulee. Siis sinähän olet tänä vuonna kutistunut ihan valtavasti. Katsotaanpas. No niin. Voihan se olla, että siellä lahjapaketissa on semmoinen sopivamman kokoinen nuttu. Minäkin olen toivonut jotain pienen pientä. Onko se muuten Pukki toivonut jotain? Tiedättekös, kun Pukin ainoa toivomus joululle olisi, että lapset laulaisivat minulle jonkun kauniin joulua. No, minulla olisi tässä yksi pienen pienen biisi. Lauletaanko yhdessä? Joo. No se olisi hieno. Lauletaan yhdessä, me täällä ja te siellä. Minä lettelen. Soitut sammuu, kaikki väki nukkuu, öitten
varjoon talon touhukku, touhukku. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Jouluruokaa tarjo kunnon väki, kunnon väki. Raoistansa sen jo tonttu näki, tonttu näki. Tip-tap, tip-tap, tipe, tipe, tip-tap, tip, tip-tap. Sitten leikitellä kuusen alla, kuusen alla. Kunnes päivä koittaa taivahalla, taivahalla. Tip-tap, tip-tap, tipe, tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Kuulkaas lapset, oikein paljon kiitoksia tästä kaunista laulusta ja täältä korvatunturilta toivotukset teille, että paljon onnellista ja rauhallista joulua. Hyvää joulua!